Moi taas! Aloitetaan hardcore, joten tätä tuutte näkemään varmaan joka 2 viikkoa niin tulee yksi jakso hardcorea, mutta hyi, että mikä mettä. Mutta joka toinen viikko varmaan tulee tätä sarjaa Lavapuuli. Uima. Tätä sarjaa tulee joka toinen viikko varmaan, mutta tulee kyllä muitakin videoita joku viikon välein ehkä. Sille, että nyt kun tämä on ulkona, niin siitä lähtee viikko, tulee seuraava video ja sitten siitä viikko tulee hardcore-sarja, siitä viikko tulee tämä video taas. Joka viikon välein tulee videoita, ehkä, jos kerkään. Jos en ole laiska siis. Joten eikä isolla aloitetta, vaikka mulla on näin pieni kanava ja auttaa tosi paljon, jos vaikka tilaisitte, niin pääsisi vähän nopeammin alkuun. Sitten kun ollaan 30 tilaajassa, niin alkaa liveäkin, joten muistakaa tilata. Olisiko Vertti mennä tänne vetteen? Joo, mennään vaan. Jee, tää oli hyvä idea. Täällä on tää uponnut laiva. Sahan Timua ehkä, jos on, niin sahan timanttia. Ja tämä on vähän punktinen. Vähän Mikä täällä on perää? Älä jaksaa. Ei. Bambuuta. Voi mit. Harmi. Tämä oli periaatteessa turha homma. No jatketaan matkaa. Mitä tää antaa? Olipa hyvä. Pitäisi varmaan löytää kylää ennen kuin mennään johonkin, koska mä oon testannut tätä kerran pari, niin mä oon kuollut. Ei oo hauska, jos mä kuolen. Eihän. Mä varmaan pelaan niin kauan, kun mä häviän. Tunneportaalla. Mä pelaan niin kauan, että mä kuolen tai jotakin tapahtuu muuta. Käykää myös tilaa kanava Aatu, niin se on mun puhelin. Sinne tulee enemmän näitä sorhia, hahaho. Niin kannattaa katsoa, eikä katsoa sekin. Niin. Näitä ei kannata laittaa. Niin. Onko tää vene? Onko tää vene? On. Hyvä. Vene taas. Oho, miksi mä heitin mun kivipikin pois? En mä tällä voi hakata tätä rautaa. Niin. Laiva. Ketä on tässä tällään päin? Eli arkkua jossakin täällä. Jossakin tässä. Oh my goodness, tulee niinkin vaan hakea tätä arkkua. Mä teen Lapion ihan vaan sen takia, että pääsen nopeammin hakemaan. Haluatteko nähdä taktiikkaa, mitä voi hakata nopeaa Ei tää toimikaan, hops.
Tänne olla Rautala, Pia tai Timu. Tää on ihan paikassa tää laiva. Miksi tää ei voinut olla vaikka paremmassa paikassa? Ihan huono paikka, ihan huono paikka. Tässä on tää masto. Se on täällä, eikö ookin? Siinä. Toimikaan hopsa. Tänne olla Rautala, Pia tai Timu. Sen takia, että tässä on nopeammin hakea. Haluatteko nähdä taktiikaa, mitä voi hakata nopeaa Ei tää toimikaan hopsa. Tänne olla Rautala, Pia tai Timu. Vaikassa. Ihan huono paikka, ihan huono paikka. Tässä on tää masto. Se on täällä, eikö ookin? Siinä. Taas mitsinkin deipöleitä. Pottua vähän. Niin eikö se ole täällä toisessa suunnassa toinen? On, se on täällä. No nyt ainakin hiekkaa mun passeja, jos tarvii niin paljon, näin paljon. Mä etin tän toisen, sieltä tulee sieltä saatan paremman tämän Timuakin voi saada, niin sitä me tarvitaan. Tää. Tässä tulee, miksi tää on niin vaikea etsiä, eikö laiva hyllystä, eikö arkku? Joo, ei sitä taida löytyä, mutta joo, ei sitä löydy täältä. Joo. Kumma, tää mun tuuri on aina tämmöstä. Täälläkin on laavapuoli, mutta mulla ei ole kyllä 3 rautaa. Paljon. Jos mä muuten saisin tän rautapiken, niin kannattaisi kuluttaa tästä dyräpelit. Netherissä voi hakata instamainata netherräkkiä, niin se olisi aika hyvä. Ehkä. Voitko tää F2 hakata instamainata netherräkkiä? Tämä on ihan huonoa metsää. Ai, miksi tämä maa on niin huono? Kaksi tätä laivalla löydätte, mutta ei mitään löytynyt oikeastaan uponnutta laivaa, mutta ei mitään löytynyt. Ei kerta kaikkiaan. Niin. Miten yötä ei oo tullut? Mä oon rouvellut täällä kuinka kauan. Niin yö on tulossa. Täällä on laavapuoli. Taidetaan jättää tähän tämä jakso. Sitten kun vetän kylään, niin mä jätän tämän jakson tähän. Niin, ei tule liian pitkä, tai että mä en jaksa editoida jotain vielä. Ja mennäänkö tänne luolaan ja etsitään vähän rautaa? Mä annan teidän päättää kommentteihin. Laittakaa kommentteihin, että mennäänkö luolaan vai mennäänkö tänne etti kyllä. Kumpaan mennään? Se on hei!